Sun ei kannattaisi mennä sinne. Sä et tunne sitä seutua. Tää on mun työtä. Ei mun mukaan haluaisi, että sä viet Nikon sinne. Piipahdetaan vaan. Piip, piip, piip. No piip nyt sitten. Tervetuloa. Tuossa avaimen perässä on minun numero. Katsoppa tätä. On Pyhälammenjärven Henkki. Mitä siinä tarinassa käy? No julmiahan ne on, tämmöiset vanhat tarinat. Niin, mutta mitä tää vedenhenki haluaa? Esikoispojat. Tämä on vanhoja kansantaruja, opettavaisia sattuja. Joku niihin näköjään uskoo. No, mutta ei se sitä tarkoita, että ne on totta. Mikä sulla on? Miksi sä valehtelit äidille? Tunnet sinä tämän tarinan? Mua ja mun lasta uhataan. Se tekee sitä totta.